Our house is on fire. I am here to say our house is on fire. Child can understand it.
Either we choose to go on as a civilization, or we don't. Metsänomistajat eri puolilla Suomea ovat ihmetelleet, miksi metsähallitus tuntuu hakkaavan oudon nuorta metsää. Nielut ylös, päästä taas! Metsähallitus hakkaa nuorta metsää. Miksi? Ensinnäkin metsähallitus laskee näitä hakkuita. Nielut ylös! Nielut ylös! Nielut ylös! Nielut ylös! Päästöt alas! Valittu korko vaikuttaa hyvin olennaisesti siihen, minkä metsä kannattaa puhtaasti talousmielessä kasvaa. Ja Juha Lappi katsoo, että pienemmällä korolla korko. Pitemmällä tähtäimellä se tarkoittaa sitä, että valtiolle tulisi enemmän tuloa.
professori Pukkola ja tutkija Lappi peräänkuuluttavat Metsähallituksen suunnittelulaskelmia tekevä Juha Salmi arvioi, että 4% koron käyttö johtaa kaikkien Metsähallituksen käyttämien rajoitteidenkin kanssa noin 20% suurempiin hakkuisiin nyt kuin 3% korkokannan käyttö. Ministerin tehtävä pitää huolta, että meidän taistelijat on toimintakykyisiä kaikissa olosuhteissa. Ja ehkä se vaikutti vähän tällaista ideologiselta tuputtamiselta, että on pakollinen kasvisruoka. Siellä on nyt sinällään jo kasvisruokavaihtoehtoja aina tarjolla. Sinällään haluan selvittää tämän, onko tämä energiantarve varusmiehille laskettu viimeisen päälle, että varusmiesten ei tarvitse käydä sotilaskodissa sitten päivärahallaan ostamassa pizzaa tai makkaraperunata tai mitä ne ostavat, vaan että valtio antaa heille riittävästi ruokaa, jotta he voivat suorittaa tärkeää tehtävää palvelua. Miksei ihminen saa olla sekasyöjä tai kaikki ruokana? Kohtuudella kaikkea. Ei pitäisi ihan kaikki ääri-ilmiöitä mennä mukana. Ja kaikki nämä riivyöt käyvät meidän mukana aina.